sukelluspoliisista päivää. Joudumme valitettavasti takavarikoimaan sukellusveneenne. Että mitä? Olen Rauno Rane Toikkanen, yksityisetsivä. Olemme tutkineet epäilyttävää toimintaanne jo pitkään. Hei, höpö. Annapa kun mä näitä, kuinka hyvä peukalopaininta mulla. Apua, auttakaa! Paholaisen sormenjälki. Kuulehan Rane, otapa munkki, niin saa joku tolokku noihin sun juttuihin. Kirjoittautuisin sisään kuhotelliin. Tervetuloa. Ilmasta munkkia avajaisten kunniaksi. Ole hyvä. Herralle tänne päin. Siitä vähän munkkia. Noi, olkaa hyvä. Noi, siitä. Mistä sait näin hyvä bisneskart? Ihte tein. Eikö hieno? Siitä, olkaa hyvä. Varokaa, ne on kaikki myrkytettyjä. Vaasan kadulta ei saa ilmaiseksi mitään. Tänään kyllä saa puoli ilmasta hierontaa. Kuule, tuppa tänne. Anna mä näitä. Oho, onpa sulla paikat jumiinsa. Te olette lampaita! Te olette sokeita lampaita kaikki! Senkin lampaat! Sokeat lampaat! Te olette kaikki talutus! Kauhia panee! Sattuko hirviösti? Voi, ootapa. Silloin kun minä olin lääkiksessä, opetettiin, että morfiinia voi koskaan antaa liikaa. Päivää. Iltaa. Päivä, että pätkähti. Mitenkä voi auttaa? Sulla oli joku tarjous koko vartalosta. Joo, ihanaa. Ootkin mun ihka ensimmäinen asiakas. Pääsikö kotvasen päästä uudestaan? Semmonen 10 minuuttia. No, kai mä sit pääsen. Niin. Oh. Joo.